Moikka! Katsotaan tänään, että minkälaisia erilaisia FXR:n haalareita meillä on sekä miehille että naisille ja mitä eroa oikein näiden mallien välillä on. Lähdetään liikenteeseen FXR:n Recruit-haalarimallista. Recruitissa on vesipilari 10 000 milliä ja hengittävyyslukema 8000. Recruitissa on täällä kiinteä huppu, eli se ei lähde irti. Ventilaatioaukot löytyy täältä kyljistä ja FXRissä kaikissa on muuten vedenpitävät vetskarit sekä tuuletusaukot, niin ei tarvitse pelätä, että lumi tulee pirttiin. Täällä on tosiaan sitten myös vielä rintatasku, mikä toimii samalla kylläkin ventilaatioaukkona. Sitten kun mennään tänne alaosaan haalariin, niin täältä löytyy 2 taskua, mitkä on tarrakiinnityksellä. Sitten kurkkaillaan tänne sisälle. Täältä löytyy vetoketjullinen povitasku sekä tietenkin henkselit ja hänkselit, niin pysyy puku vielä päällä. Kurkataan vielä tänne takaosaan, niin täältä me nähdään, että lahkeessa on tämmöinen tarra. Tämän avulla tuota lahkeen mittaa pystyy säätämään, niin ei haittaa, vaikka se lahje olisi vähän reilun mittainen, niin tuosta tosiaan lahjetta saa lyhennettyä. Ja sitten vielä täällä lahkeen sivussa on lyhyet vetskarit. Helpottaa huomattavasti sitten kengän pukemista ja riisumista. Tämä FXR:n Recruitti on yhdessä tämän FXR CX-mallin kanssa suosituimpia haalareita, mitä meillä FXR:ltä myydään. Tässä on sama vesipilari, eli vesipilari oli se 10 000 milliä ja hengittävyys sitten 8000. Sama kalvo on, mutta pieniä yksityiskohtaeroja sitten tuohon Recruittiin verrattuna. Esimerkiksi tässä CX:ssä, niin tässä on huppu irrotettava, eli sen saa pois, jos tuntuu, että se ahistaa. Tuuletusaukot sitten on täällä kyljissä, tuolla ja sitten lisänä myös täällä lahkeissa. Näitä ei tuossa Recruit-mallissa ollut. Sitten täällä on myöskin vetskaritaskut sitten lahkeissa. Sitten tuolta unohtui muuten vielä näyttää, että hihassa on myös tässä CX-mallissa vetoketjullinen tasku. Jos on vaikka laskettelemaan menossa, niin hissilipun esimerkiksi pystyy kätevästi tonne laittamaan. Sisältä ihan samanlainen kuin tuo edellinen Recruit-malli. Löytyy tuo vetoketjullinen povitasku ja takaa ihan samanlainen. Löytyy tarrat, että voi säätää lahjetta ja sitten myös tuo pieni vetoketju kenkien pukemiseksi. Nämä äsken nähdyt CX ja Recruitti oli tässä meillä kumpikin kuorihaalaria, mutta näitä löytyy myös toppaversioina. Näitä löytyy myös naisten versiota, kumpaakin, eli Recruittia ja CX. Ja mulla onkin tässä naisten CX-haalari. Tämä on muuten ihan täysin samanlainen kuin miesten CX-haalari, mutta täällä on lisätty näihin uusiin malleihin vetoketju tänne takapuolen ylle. Helpottaa huomattavasti, jos tarvitsee käydä kesken kelekkareissun tarpeilla metikössä, niin ei kastu koko haalari sitten. Sitten siirrytään vähän parempaan FXR:n haalariin ja tämä malli on nimeltään Helium. Heliumissa vesipilari on 20 000 milliä ja hengittävyyslukema 8000. Heliumi on myös stretchikangasta, eli tämä myötäilee vartalon liikettä ja tämä päällä on huomattavasti mukavampi liikkua, kun tämä joustaa tämä kangas. Heliumissa huppu on irrotettava, eli tämä on täällä neppareilla kiinni. Ventilaatiot löytyy täältä kyljistä sekä jaloista. Taskuja löytyy myös ja täällä esimerkiksi rintataskussa on tämmöinen lasien pyyhkiä. Tosiaan näissä FXR:n kaikissa paremmissa haalarimalleissa on aina vetoketjulliset taskut. Ei tarvitse pelätä sitten, että tasku aukeaa ja tavarat tipahtaa sieltä. Lisäksi täällä taskussa on tämmöinen klipsu, mihin saat esimerkiksi avaimet kiinni, kun lähdet kelkkailemaan. Tämä on superkätevä ominaisuus, mitä noissa edellisissä haalareissa ei ollut ollenkaan. Kuten myös edeltävissä haalareissa, kaikki vetoketjut ja tuuletusaukot on vedenpitäviä. Sitten täällä lahkeessa taas on toi tarranauha, eli pystyy säätämään sitä lahkeen pituutta. Täällä on myös se vetoketju, mikä helpotti sitä kengän pukemista tai riisumista.
Ja sitten vielä lisänä noihin edellisiin, täällä on tämmönen kovike täällä polviosassa. Eli tää toimii vähän niin kuin polvisuojana, jos sulla semmosia omia ei oo. Mutta jos sulta löytyy omasta takaa polvisuojat tai polvituet, niin tän saa sitten kyllä irrotettua tuolta kokonaan pois. FXR:ltä löytyy vielä pari haalarimallia, mitä mulla ei tässä valitettavasti ollut. FXR:n Ritke-mallissa on vesipilari 20 000 milliä ja hengittävyys 8000. Se on hyvin samantapainen tämän FXR:n Helium-haalarin kanssa. Oikeastaan erot FXR:n Heliumin ja Ritke-haalarin välillä on ne, että Ritkessä on enemmän taskuja kuin sitten tässä Heliumissa. Myös Ritken väritys on yleensä hillitympi entä Heliumissa. Niin kuin nähdään, Heliumissa käytetään yleensä tosi räikeitä värejä, kun taas sitten Ritke-haalarit on puolestaan semmosia hyvin pelkistettyjä ja yksivärisiä. Toinen haalarimalli, mitä mulla tässä ei oo, on FXR:n Excursion. Siinä on kuule vimpan päälle sitten haalari kylmille keleille. Sillä voit käydä pilkkimässä, sillä voit ajaa mönkiällä ulkona, mettätöihin. Se on tosi lämmin ja hengittävä haalari. Sitä suosittelen ehdottomasti, jos pitää oikeasti ulkona touhuta ja paljon. Sitten mennään FXR:n ihan ykköshaalariin, eli Maverickiin. Se miksi tämä FXR:n Maverick on nyt se ykkönen, niin tässä on vesipilari 35 000 ja hengittävyyslukema 25 000. Eli hurjan paljon paremmat kalvot sitten entä noissa edeltävissä. Kuten Heliumi, niin tää on oikeasti kunnon stretchikangasta. Tämä päällä on tosi mukava liikkua, kun tämä antaa myöten. Huppu täällä on irrotettava. Ja lisänä tuohon Heliumiin, niin se, että täällä on tuuletusaukot kylissä ja jaloissa, niin myös täällä kainaloissa on tuuletusaukot. Sitä ei ole noissa missään edellisissä ollut. Ja kuten noissa edeltävissäkin, niin tänne taas saa tänne pikkutaskuun pientä tavaraa. Sitten kurkataan tänne jalkaosaan. Täällä on ihan samanlainen kuin tuossa Heliumissa kovikkeet täällä polvissa. Eroavaisuutena vielä tuohon Heliumiin, niin täällä Maverickissa on ihan pitkä vetoketju sitten aivan tänne ylös lonkkaan asti. Tämä helpottaa kengän poistamista, polvisuojien poistamista tai sitten päinvastaisesti niiden laittamista. Maverick on ihan ehdottomasti paras FXR:n haalari, mitä ne tekeepi. Niin kuin tuossa aiemmin oli puhetta, että FXR:n haalareita saa sekä kuori- että toppaversiona. Jos sulla on kuorihaalari ja tuntuu, että sä et sillä tarkene, niin FXR tekee myös tämmöisiä välihaalareita. Ja näitäkin on vielä kahden vahvuisia. Näitä löytyy semmoista, missä on 120 grammaa vanua ja sitten vielä semmoista, missä on 210 grammaa vanua ja se on jo oikeasti hurjan paljon. Sillä tarkenee ihan varmasti. Kun puhutaan tästä FXR:n toppavälihaalarista, niin tässä lukee tämmönen fast, mikä tarkoittaa sitä, että se toppaus tässä on kellottavaa. Kaikki FXR:n toppavaatteet on fast-toppauksella tehtyjä. Se fast-toppaus on nimenomaan semmoista, että jos sä joudut veden varaan, niin silloin se puku itsessään kelluttaa sinua. Tässä oli pieni katsaus, että minkälaisia FXR:n haalareita meillä on. Kaikki mallithan sä löydät meidän verkkokaupasta www.tarvikekeskusoy.fi tai sit sä voit tulla yhdessä meidän myyjien kanssa katsomaan liikkeeseen just sulle sopivaa haalaria talven menoihin.